Puupökkilöiden seassa on kotini. Rannan kivessä, jota vesi muokkaa hitaasti omakseen. Kaislan taipuneessa varressa, pystyyn kuivaneessa. Näiden rivien välissä makailee sivistys, sammalmättäällä, munia rapsutellen. Tontut ja sammakot jakavat sivistystään optioina kaikille rapsuttelijoille. Meillä on varaa olla yhdessä tämänkin taivaan alla, tämän sammalen päällä, näissä maisemissa, poissa ihmisten silmistä. Perintönä vain umpeen kasvanut polku. Yksinäinen nouseva savu, jonka joku saattaa joskus nähdä korkealta taivaan piirtäjän katolta, hengettömän materian päältä. Tämä rakennus rakentaa itse itsensä. Kun minä puhun, me puhumme pökkelöiden kanssa iän ikuisia, epämuodikkaita pökkelöjuttuja. Pieniä henkäyksiä, jotka pitävät meidät hengissä. Lämmittelemme samoilla tulilla. Kostumme samoista vesipisaroista. Kuivumme samasta auringosta. Kukaan meistä ei kuole. Pökkelöt ovat ikuisia. Silmän iskusta tähti taivaalle. Tähdet iskevät takaisin. Henkäys tuuleen. Tuo ilmanvireen. Kaiku järveltä todistaa, että olemme. Se riittää meille.